No niin, hyvää huomenta vaan täältä Pesukadulta. Täällä on vuorossa siis Nesteen pesu, autopesu. Autopesu vuorossa. Autopesu ja iso kahvi, sillä aikaa voidaan ottaa totoni vähän pois päältä. Joo, ei se ollutkaan rikki toi. Mä luulin, että on rikki toi autopesu, kun siinä on toi saksan kieli, kun se höpöttää tätä saksaa, mutta ei se olekaan rikki. Mä luulin, että se on rikki. Ei se ole. Ei se ole. Se oli harha luulo, että se on rikki. Mä oikeasti luulin, että se on hajalla toi autopesu, mutta ei se sitten olekaan. Joo, kivasti alkoi pesemään. Tosissaan piti iso kahvi ottaa, kun ei. Kahvi oli loppu. Niin se vaan menee. Kahvi on välillä loppu, ettei se. Sillä ei oikein voi mitään. Mutta näillä mennään nyt. Mennään. Mä just tässä tutkin fanipuhelinta samalla. Täällä mitään muuta ihmeellistä ei tää nyt oikein oo. Se on kumma, että voi 5000 kaveria tuolla täynnä, mutta eihän se tota niin toikeasti ole. Oikeesti ole tota niin. Se on 4999 aina pitkä. Päästään sitten puhtaalla autolla kohti uusia seikkailuja. Ensimmäistä kertaa otin ison kahvin. Ison kahvin ensimmäistä kertaa, joo. Ja tämähän hubi maksaa 3,20 € Nesteellä. Ja juhlamokkaa vielä. Kyllä nyt kelpaa. Joo, mun täytyy tossa, mulla on muutamia juttuja tossa hoidettavana. Mä oikeastaan nyt sitten tämän viikonlopun aikana saada sitten sitä kepparivideo ja semmoista oikeasti aikaiseksi, että ei ole nyt oikein kerinnyt mitään semmoista tekemään, niin. Niin. Täytyy nyt yrittää sitten. Laitan nyt oikein
aikaa, kun on pitänyt noita videoita päätää. Niin... Ei jos sit oikeesti ollu aikaa tehdä... Tehdä tota niin... Tuolla. Niin, sehän on... Sehän on Turun tietä. Joo, mä kattelin vaan tosta muutamia mielenkiintoisia. Ennen tosta luola... Luolista vähän juttua, niin mä kattelin tosta vähän reittejä tuolla. Kattelin niitä, niin... Tämähän menee hyvin tässä tää. Tämähän meni loistavasti tää autopesu. Ihan tässä tota, niin taas mennään puhtaalla autolla. Se on mukavaa. On ollut niin paskanen pitkä aika auto, että... No niin, kuivaus vielä. Nyt alkaa kuivaus. Joo, mä kerkin ottaa vielä toisen hörkyn tuosta. Joo. Joo. Kyllä. Täytyy vähän asioita hoitaa tässä ja muuta. Pääsee taas viikonloppuna sitten, nyt olisi maalaushommia viikonloppuna. Terassin maalausta ja terassikaiteiden maalausta olisi viikonloppuna. Joo. Semmosia hommia siinä olisi. Olis sitten tiedossa, että katsotaan nyt mitä kaikkea muuta keritään sitten tekemään. Ensi viikolla olisi Lohjalle. Lohjalle. Heti alkuviikosta olisi Lohja. City. Työkeikkaa. Tää on huomattu, että tämähän on niinku kesäaikaahan. Noita on paljon ilmakuvauksia, on paljon kesäaikaa. Kohta päästään ulos täältä hallista. Moi, nyt se taitaa olla valmista. Me kiitämme tästä ihanasta pesusta. Kyllä oli mukava asioida taas Nesteen pesukadulla. Kyllä on puhdasta. Kyllä on puhdasta taas. Taas on puhdasta. Toi on vähän muuten huono, että noi peilit ei toimi sähköllä. Ne saisi kyllä olla sähköiset noin peilit. Se ei. Ei se
siellä ollut kukaan junossa, mutta no joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Tää oli totta niin Nesteen pesukatu. Video. Näihin kuvia tunnelmiin.